tänään rakentelin tällaisen nettisivun nimeltä tori.fi-karttahaku, ja se tekee just about sen, mitä se nimi lupaakin, eli se antaa sun hakea tori.fiistä kohteita kartan perusteella. Mä voisin nopeasti näyttää, että miten tämä toimii. Eli tänne kun tulee ekalla kertaa, niin sitten se kysyy, että saadaanko käyttää sun nykyistä sijaintia. Ja tästä jos sanoo, että juu, saat, niin silloin se vaan hyppää ekalla kerralla siihen kohtaan karttaa, missä sä just nyt oot. Sitä ei ole pakko sallia, jos se ei halua. Toimii ihan hyvin ilmankin. Ja kukapa ei haluaisi olla Lahdessa. Ja tämä toimii nyt siten, että kun meillä on tämä sininen ympyrä tässä, niin me lähdetään nyt vähän niin kuin rajaamaan sitä meidän aluetta tällä sinisellä ympyrällä, että mistä me haluttaisiin hakea niitä tori.fiin kohteita. Ja esimerkiksi nyt jos sanotaan, että me oltaisiin tällä hetkellä Ahtialassa, ja tämä nyt näyttää sellaiselta ympyrältä, minkä mä ehkä jaksaisin autolla tai fillarilla lähteä hakemaan, sanotaan nyt vaikka läppäri, niin tämä nyt näyttää sellaiselta haulta, minkä mä saattaisin haluta tori.fi nyt sitten tehdä. Nyt ensin täällä on tällainen postinumeroalueen valinta, jossa on 2 valintaa, ja kun me katsotaan tätä, niin valittuissa alueissa on nyt tällä hetkellä vaan Myllypohja Koskiala, eli tässä keskellä on tällainen pieni postinumeroalue Myllypohja, ei kun Koiskala, sori kaikille Koiskalassa asuville, mistä tämä nyt lähtisi hakemaan, mutta kuten nähdään, niin täällähän on paljon enemmänkin postinumeroalueita, mitkä nyt saattaisi osua tuohon siniseen ympyrään, mutta mitkä ei ole vielä siinä listattuna. Niin sitten mä voin valita tuon vähänkään ympyrän sisällä. Eli nyt jos joku postinumeroalue vaikka alkaisi tosta ja sitten se pikkasen käy tuolla ympyrän sisällä ja sitten se jatkuu tänne johonkin muualle, niin nyt nekin kaikki postinumeroalueet on siellä messissä mukana. Ja me nähdäänkin, että tässä on aika paljon alueita, jotka nyt sitten tuli tuohon mukaan. Mutta tässä on just se hyvä, että nyt mun ei tarvi muistaa näiden alueiden postinumeroita, koska vaikka nämä on suht lähellä toisiaan, niin postinumeroalueet nyt voi mennä mihin suuntaan tahansa. Ne on niin hullunkurisia, että itse en ainakaan muista niitä hirveän montaa ulkoa tästä lyhiseuralta. Sitten sanotaan, että etsittäisiin vaikka läppäreitä nyt sitten täältä alueelta, niin painetaan tuosta vaan, että etsit tori.fi, tuohon voi laittaa hakusanon vielä jos haluaa, mutta ei laita tällä kertaa. Ja sitten tässä nähdään, että tänne tuli nyt sitten tällainen postinumerohaku, joka näyttää vähän hirvitykseltä, mutta tämä nyt sitten lähtee hakemaan kaikkea ton postinumeroalueen sisältä. Sitten, koska haluttiin hakea niitä läppäreitä, niin otetaan osastoista vaan tietokoneet tuolta, tietokoneet ja lisälaitteet, ja sitten tuolta vielä kannattavat tietokoneet, eli läbpärit laitetaan vaikka 500 € tuohon vielä maksimihinnaksi. Painetaan haje, ja nyt tästä löytyy siltä valitulta postinumeroalueelta tai valitulta siniseltä alueelta kaikki kannettavat tietokoneet. Ja nyt vaikka tällainen Asus Chromebook voisi näyttää aika hyvältä, niin sit tosiaan tämä löytyy tuollaiselta Villahdelta sieltä Lahdesta. Niin tämä oli sellainen, mikä siihen nyt sitten meidän hakutulokseen osui. Voidaan vielä katsoa joku toinenkin, mitähän täällä olisi hyvän näköisiä. Katsotaan vaikka toi 200 Asus-läppäri. Tää löytyy sitten sieltä, Myllypohja Koiskala, niin se oli just se, mikä siinä oli keskimmäisenä. Mutta tälleen tää toimii. Tälleen mä tätä käytiin ja kävin just tekemässä ensimmäiset torikaubatkin tämän pohjalta. Niin totesin, että oli ihan käyttistä ja oli niin kuin itsellä ainakin ihan järkevä juttu, joten laitoin nyt ilmaiseksi tonne jakoon. Tästä tosiaan, jos haluaisi nyt mennä takaisin ja muuttaa sitä aluetta, niin sit vaan selaimesta takaisinpäin nappia ja tarpeeksi kun painaa, niin sieltä löytyy taas Lahdesta se ympyrä ja voidaan lähteä selailemaan jotain muuta aluetta, missä saatettaisiin käydä. Joo, semmoinen. Saa jättää palautetta. Kaikki on avoimen lähdekoodin juttuja. Ja jos on parannusehdotuksia, niin sitten tuosta punaisesta läiskästä painamalla pääsee kaninkoloon, josta pääsee kertomaan asioita tai tekemään asioita paremmin.
tehdään yhdessä, parannetaan yhdessä. Kertokaa, jos on jotain kommentteja tästä tai jos tulisi käyttistä tälle muutakin kuin meikäläiselle. Yes. Kiitos ja näkemiin.